Miltä Marimekko näyttää meikkibrändinä osa 3? Osa 1 ja 2 me tehtiin tää huulikiilto ja ripsari. Ja nyt teillä oli visio, eli tänään me tehdään luomiväripaletti. Tosiaan unikon muotoista palettia toivottiin, joten sillä me mennään. Mä kelasin, että me voitais tällä kertaa käyttää eri muotoista unikkoa, mutta let's be honest, tää malli ei todellakaan toiminut, joten mennään sillä originaalilla. Ja mä ihan vähän sen fiksasin tota muotoa, että se olisi vähän enemmän käytännöllisempi, koska liian terveet reunat ei tuu toimii, jos tällainen oikeasti tehtäisiin. Totta kai tästä paletista tehdään pinkki, ja oli muuten lähellä, etten meinannut sanoa mental breakdownia, koska mikään näistä sommitteluista ei toiminut, että miten noi luomivärit asettuisi tonne palettiin silleen fiksusti. Hold on, mä keksin, mä sain minivision. Tältä tää nyt näyttäisi. Nyt tää musta ainakin näyttää ihan nätiltä, joten mennään tällä versiolla. Hei, te olitte myös toivonut poskipunaa, niin eikö tää tavallaan toimi myös sellaisena, tai jopa ihan highlighterina. Mut mitä mieltä te ootte? Ostaisitteko te? Mä ostaisin. Mut totta kai me tarvitaan vielä tälle erillinen promovideo, joten enjoy the promovideo ja seuraa mun tili, jossa on lisää tällaisia videoita.